Katsotaan, me aloitetaan uusi setti. Katsotaan, miten tämä homma lähtee liikenteeseen. Eli sä kysyt, mä vastaan. Kaikkeen markkinoinnista. Täällä on tämmönen kaveri kuin Pasi Lagus laittoi viestiä. Nyt mä soitan Pasille. Meillä on sovittuna kello 12 treffit. Katsotaan tosta noin. Tää on jännää, tää on eka show, mitä me tehdään. Katsotaan, vastaako Pasi puhelimeen. Puhelin soi. Katsotaan, mitä Pasi vastaa. Me oli 12 sovittu, mä 2 minuuttia ajoissa. Pasi Laakus, morjesta. Terve Pasi, Aaltonen Sales Communicationsit, moi. Moroja niin. Hei, semmonen juttu. Mä laitoin sulle viestiä, tai itse sulle laittanut viestiä, ihan LinkedIniin vaan, että me jeesataan muutamia ihmisiä inbound-markkinoinnissa. Ja sä vastasit siihen, ja eiks näin? Joo. Ja laitoit mulle jotain kysymyksiä, kyllä. Mä oon jonkun verran käynyt niitä läpi, mutta se perusajatus tässä jutussa on se, että sä kysyt, me vastataan ja me tehdään siitä Aaltonen video. Sun ei tarvitse näkyä tällä videolla, sä kuulut vaan. Onko se sulle ok? Kyllä, se on ihan ok. Loisto homma. Hei, kerro vähän, mikä keissi? Sulla on Lead Expert Finlandi ja tällä hetkellä Medic for You, missä sä oot ollut. Sitten sulla oli kommentteja siihen HubSpot-juttuun, mikä oli muuten tosi hyvä se että onko markkinoinnin automaatio lähtenyt toimimaan, niin siihenkin sä olit kommentoinut jotakin. Ja I'm really sorry, että siellä oli kumppaninkaan ei aina kaikki mennyt, mutta niinhän ne ei mene aina niin kuin Strömsössä ja näin päin pois. Mutta hei, kerro mulle, sulla oli tämmöinen kysymys, miten aloitan tehokkaan markkinoinnin, kun yrityksillä ei ole tehty markkinointia aikaisemmin? Oliko tämä se perusajatus vai mistä me lähdetään? Joo, sehän se niin kuin siinä silleen, että jonkun verran ollaan tehty markkinointia, mutta se on ollut aika vähäistä. Mutta se, että niin kuin miten se aloitetaan tehokkaasti, mitkä on ensimmäiset stepit siinä, että päästä alkuun. Kerro mulle, mitä sä haluat saada aikaiseksi. Mä haluan sulta hyviä neuvoja. Niin, mutta siinä markkinoinnissa. Siinä markkinoinnissa. Mitä sä haluat saada aikaiseksi? Sä haluat liidejä, sä haluat tunnettuutta, sä haluat lisää kauppaa. Missä kohti se niin kuin tavallaan se perushaaste? Jos me katsotaan niin kuin inbound-markkinoinnin puolelta sitä, niin siellä on oikeastaan 3 kohtaa, mistä voidaan lähteä liikkeelle. Ensimmäinen kohta on se, että on niin kuin tunnettuus ja niin sanottu trafiikkiongelma, että ei ole tarpeeksi trafiikkia. No sitten kun on trafiikkia, niin sitten se seuraava ongelma, että sitä trafiikkia ei saada kiinni. Että tavallaan meillä on huomiot, mutta me ei saada huomiota kiinni ja näin. Eli se on konversio-ongelma ja sitten 3. ongelma ja haaste on se, että konversiot ei tule diileiksi tarpeeksi nopeasti. Tämän takia me puhutaan asioista. Get attention, saa trafiikkia, Siinä on oikeastaan nämä kaikki 3 on semmoista. Okei. No mitkä niinkö on oikeastaan semmoisia, mitkä itsellä pyörii mielessä ensimmäisenä. No sitten mä lähtisin ihan siitä ykkösestä, koska ei voi olla konversiot, jos ei ole trafiikkia. Eli trafiikin nostaminen ja sitten sitä kautta sen trafiikin hyödyntäminen. Niin ensimmäinen juttu, mitä kannattaisi tehdä, onko mä oikein, jos mä ymmärrän, että ne resurssit, sä et voi laittaa hirveästi aikaa tähän tekemiseen. Voit sä laittaa aikaa? Mikä on se voin laittaa aikaa. Hyvä. Se ei ole siitä kiinni. Ja mikä sun kohderyhmä on? Yritystä, business to business. Ja sieltä vielä tarkemmin, niin kuin mikä päättäjäprofiili? Yrittäjät oikeastaan, sitten tietenkin isommissa yrityksissä ammattiostajat, mutta niin pääsääntöisesti yrittäjät, toimitusjohtajat. Yes. Ja karkealla tasolla, niin vielä mitä sä myyt? LED-valaistuksia. LED-valoja. Loistavaa. Kuka tekee päätöksen? Ja ketkä kaikki siihen päätöksentekoportaaseen kuuluu? Niin kuin ihan 2-3 niin kuin tittelitasoa. Pääsääntöisesti itse yrittäjä, toimitusjohtaja, hankintapäällikkö. Yes. Mä lähtisin siitä, että kun halutaan trafiikkia, eli sitä pöhinää näin, niin lähtisin pohtimaan sitä juttua, että mikä niitä kiinnostaa. Nyt en tarkoita sitä, että mikä niitä kiinnostaa suhteessa sun tuote ja palvelu, vaan lähtisin siitä, että mikä niitä kiinnostaa ennen kuin sun tuote ja palvelu tulee kysymykseen. Ja sitten tuottaisin sinne niin kuin tosi paljon erilaista sisältöä. Ja sitä sisältöähän voisi tuottaa niin kuin, vaikeasti ja helposti, mutta jotta päästään niin kuin vauhtiin nopeasti, niin silloin pitäisin sen sisällön tuotannon niin kuin kauhean yksinkertaisena, eli tekemistä ja suuntaa ja molempia, mutta se pitäisi lähteä siitä kontekstista, että tavallaan, että mikä on se niin kuin päättäjän tarve niin sanotusti ostoprosessi alkupäässä, mistä lähtee tuon sun tuotteen palvelun se niin kuin alkusysäys ja siihen sisältöön, niin että ne ihmiset löytää, se alkaisi huomaa niin kuin merkityksiä.
merkityksiä niin kuin omalle asialleen. Ja tavoittaisit ne sitten, sä voit lähettää niille sähköpostia, which is great, mutta se ei toimi, jos ei ne ole pyytänyt sitä. Sä voit olla Googlessa näkyvillä. Varmistuisin siinä, että kaikki ne keskeiset termit, millä se ostoprosessi alkaa, niin sä löytyisit Googlesta 1-, 2-, 3. paikoilta. Niillä paikoilla on merkitystä. Se on niin kuin oleellinen juttu. Ja sitten sosiaalinen media. Missä nämä ihmiset on? Eli kävisin katsoa, pyytäisin ne LinkedIn-kaveriksi Twitterissä, kävisin katsoa, osallistuisin keskusteluun, tuottaisin niille sisältöä niin, että ne ymmärtäisivät, että hei, Pasilla on jotain mielenkiintoista sanottavaa, mä oon kiinnostunut siitä, niin sit sä saat sen huomion. Ja sit kun sulla on se huomio, niin siihen sitten erilaisia ladattavia matskuja, videoita, ehkä mahdollisesti webinaari, ehkä perinteisiä tapahtumia, jotain tämän tyyppisiä, jossa sä voit tietysti esitellä niitä palveluita, mutta sä merkitsesit niin kuin enemmän. Se olisi se niin kuin tärkeä tuossa sisällöntuotannossa sen takia, että jos sä meet sillä tuotteella ihmisille, jotka ei ole kiinnostunut niistä, niin sä luultavasti kulutat aikaa väärään paikkaan, koska ne ei ole edelleenkään kiinnostuneita, vaikka sä kuinka yrität, vaan se pitäisi luoda se merkitys sitten jollain tietyllä tavalla. Onko tässä jotain järkeä? No, tässä on järkeä siinä mielessä, että on miettinyt ihan samoja asioita. Että se annat vaan niin varmistuksen näille mun ajatuksille, että miten se pitäisi lähteä liikenteeseen. Se, että sitä ei olla vielä alettu tekemään. No sehän se, ja sitten se tekeminen on se pirun tärkeä pointti oikeasti se, että sä nappaat kynän käteen ja rupeat tekemään, niin se on se kaikkein tärkeintä joku teidän porukasta ja sit vaan tekee. Kyllä. Ja sit seuraa niitä tuloksia niin kuin jollain pieteetillä, mutta ei vaan 1 blogikirjoitus, 2 blogikirjoitusta, vaan niin kuin sillä tavalla lähtee eteenpäin. Yksi hyvä puoli, niin kuin huomaat, että sosiaalisen median videot kasvaa tosi paljon, niin jos toi homma on sulle merkityksellistä, sä haluat siitä spiikata ja puhua, niin rupee näyttää kohteita, missä ne on, kerro videolle. Se voi tuntua vähän tyhmältä itsestä alkuun, mutta kun sä tarpeeksi kauan oot kameran ääressä, niin sit sä et enää huomaakaan sitä kameraa, sillä ei ole enää mitään merkitystä. Mutta ihmiset alkaa huomaa, sitten ne rupeaa huomaamaan, että hei, Pasilla on niinku mielenkiintoista sanottavaa. Mutta tässä olisi niinku tosi tärkeä, älä myy. Koska kun sä alat... Se on tarkoituksenakin. Just, eikö näin? Koska sitten kun sä rupeat myymään, niin se ei toimi. Niin. Joo. Tuossa ollaan just varmaan viikon kuluessa ollaan lanseeraamassa uusia nettisivuja, jotka sitten lähdetään panostamaan vähän enemmän tähän sisältöön sitten. Loistohomma. Näitä asioita lähdetään viemään eteenpäin. Loistohomma. Sitten hei, semmoinen keissi, sulla oli tämä kysymys, miten inbound, outbound pitäisi yhdistää alkuvaiheessa, kun ei ole liikennettä sivulle. Tämä on tämä trafiikkijuttu ja tällä tavalla. Mä sanoisin, että tee yksi sisältö kunnolla. Ja sitten otat sen, että kaikki ne, jotka konvertoituu, eli sä saat niiden tiedot, niin soitat niille heti. Älä soita huomenna, älä soita viikon päästä, älä soita illalla, älä soita maanantaina, soita heti. Niin kun tähtäät 60 sekunnin reaktioaikaa niin kun sinulta sinne asiakkaaseen päin. Ja sitten kun sä soitat, niin sano sille, sille ihmiselle, että kiitos. Kiitos sitä ja sano, että kiva kun sä tulit meidän saitille. Ja sitten sanot silleen, että miksi sä tulit. Ja sitten laitat itsesi mutelle, koska siinä on se tilanne, kun myyjä voi mokata sen tilanteen. Eli laitat itse mutelle ja annat sen vastata siihen kysymykseen, että miksi se tuli saitille. Se vastaa sulle, että no tää oli mielenkiintoinen materiaali ja bla bla bla. Niin sitten sanot sille vielä seuraavaksi kerran, että miksi tää oli mielenkiintoinen. Kysyt 3 kertaa miksi. Tää on tämmöinen niin kuin pikaresepti. Koska 3. miksi-kysymyksen jälkeen niin se asiakas rupeaa kertoa sulle, mistä se oikeasti on kiinnostunut. Kato, ensin se sisältö on mielenkiintoista ja sen jälkeen se liittyy jotenkin hänen tilanteeseensa ja 3. miksin jälkeen sä tiedät, että milloin se liittyy ja koska se on ja onko se sulle relevantti. Mutta soitat heti, mutta älä myy, vaan palvele. Se olisi niinku semmoinen... Onko tästä merkitystä sillä, että jos huomaa tuossa, kun teen 7-8 aikaa illalla töitä vielä ja asiakas avaa sen silloin. Niinpä. Tai viikonloppuna. Toi onkin hyvä kysymys. Sun pitää itse päättää. Iltaisin mä en välttämättä soittaisi. Viikonloppu on vähän siinä sun täällä. Mutta se mitä sä voisit tehdä, että sä voisit heti lähettää sähköpostin, jossa sä kiität sitä ja sanot, että hei, tosi hienoa, että sä teit, ja laittaa vaikka siihen jonkun call to actionin CTA:n, että hei, että jos sua kiinnostaa näin, tai sitten sä sanot, että sopiiko sulle, että sä soitat maanantaina
eikö niin? Milloin sulle itselle sopii? Sähän voit kysyä, että sopiiko jutella nyt vai palataanko maanantaina asiaan tai joku tämän tyyppinen asia, jolloin sä saat sieltä responsibili. Mutta se, mikä on oleellista, niin sä lähestyt sitä ihmistä heti, kato kun sen ikkuna on auki. Niin se on oleellinen juttu, koska sitten kun sen ikkuna on kiinni, niin et sä sitten enää saa sitä uudestaan auki. Mulla kävi itsellä tämmöinen, mä törmäsin LinkedInissä ALD Automotiven mainoksia, ja niillä on ihan loistava siis tämmöinen yritysautokonsepti, missä henkilökunnalle voidaan antaa auto, vältetään taksikulut ja kaikki tämän tyyppiset. Ihmisillä on appi ja ne menee sillä, ja siinä autossa ei ole avaimia, vaan se toimii sillä apilla ja se tekee kaikki nämä ajopäiväkirjat ja kaikki tämän tyyppiset valmiiksi. Siis ihan mielenkiintoinen konsepti. Mutta siinä kävisin myyntiprosessi sillä tavalla, että mä latasin sen matskun tai mä ilmoittauduin tähän, että mua kiinnostaa, niin se kaveri soitti 2 päivän päästä. Ja sitten se lähetti mulle materiaalia 2-3 päivän päästä, vaikka se olisi voinut heti ottaa sen auton koeajoon näin, joka tarkoitti vaan sen myynnin kannalta, että joo, se on edelleenkin kiinnostavaa ja mä puhun siitä, mutta kun se ei enää merkitse mulle mitään, se hävisi, mutta se olisi merkinnyt mulle siinä tilanteessa justiinsa. Niin. Oliko tässä hyviä vastauksia sulle? Tässä on hyviä vastauksia. Nyt lähdetään vaan miettimään, että minkä automaatiojärjestelmän esitän sitten yrityksen joholle. Meillä on tällä hetkellä Leadfeederi käytössä, mutta se, että se ei toimi siinä mielessä, koska meidän täytyy lähteä kuitenkin se henkilö sieltä etsimään. Nimenomaan. Ja sitten vaikka kuinka tiedät Y-tunnukset, sun täytyy etsiä, ja sitten sä et koskaan tiedä. Se on se, niin kuin se ongelma. Toi Leadfeederi on niin kuin pirun hyvä ja näin päin pois, mutta mä en myy sulle mitään. Mä laitan sulle sähköpostiin, niin jutellaan siitä HubSpotista sitten myöhemmin ja kaiken näköisistä muista systeemeistä. Niin kun sä saat, koska jos sulla on niin kuin epäonnistuneita kokemuksia, niin se on parempi, että sitten katsotaan se asia kunnolla, eikä tehdä mitään niin kuin nopeita päätöksiä. Mutta hei näin, kiitti Pasi. Tää oli hieno juttu, niin palataan asiaan. Kiitos. Kiitos. Palataan asiaan. Moi. Morjesta.